politiikkaa tässä kyllä. Nää ei niinku juostele ollenkaan, ne tulee niinku suoraan poskeen, ei niinku... Pakko liian yöksi tähän näin. Ja nyt ei tuule yhtään, niin kuin kuvasta äsken näkyy. Pystyy teepaita sillä ole ihan ja sortseilla. Ne ei ollut alussous, no niin sortsit. Niin, niin vieläkö täällä joku nukkuu? Sitten katsotaan tänne, miltä täällä näyttää. Ei kai täällä enää. Hva ler du av? Det er gode vitser, blant annet. Ler jeg av gode historier. Du, Rolf B. Wegener, han dreier jo med litt av hvert hans dal matmarken. No joo, siellä on siis mieletön tuuli tuolla pihalla ja mä menen sit, mä alan kohta nukkumaan tässä, mutta eihän tässä mitään pysty alkaa nukkumaan, kun täytyy vahtia, ettei tuo teltta katoa. Panin tuonne muovi tuonne alle, että tuossa on nyt kankaalla muovi tai päällä muovi ja sitten on päällykangas, että jos yöllä tulee vettä, niin jos vähän vuotaa tuo päällykangas, niin ei tuu sisällevästi. Arvaisiko sinne kattoo sinne pihalle yhtään, miten kamalat se sieltä siis tuulee? Katsotaan, mitä se näyttää. Näkeekö siinä yhtään mitään? It's impossible to drive more than 80 in Norway. Yes. The tent is very good. Do you want to look inside? Oh, if you recommend, present. On aika huonot renkaat, ainakin takana on näköjään pulahtanut. Jaha. Siinä on jalat käynyt maassa. Onko lähtenyt vähän upottaa? On lähtenyt vajoamaan, eli jatkuu matkaa. Taas nostettu kytkintä ja mitä sitten täällä? Täällähän koko pyörä. Joo, kyllä. Täällähän koko pyörällinen tavaraa. Ja osa on vähän niin kuin jo hajaa sijoitettukin. Kyllä. Joo, eli tää on semmonen. Kun ei tuulista, olisi oikein mukava telttapaikka ja vähän niinku suunnittelinkin tässä jo, että ei muuta kuin teltta pystyy. Mutta ei tainnut tulla mitään tässä, kun
pitäisi vielä jatkaa. Katsotaan, missä nyt on, ollaan niin kuin samalla tässä on. Eli Perlevåg. Ja suunnilleen noita niemen kärki alkaa olemaan. Eikö hetkinen majaka ohi mentiin jo. Mitä kun ei ollut vahtia, niin mihin kelle mä olisin maksanut. Eihän mä voinut kellekään maksaa siellä, kun ei ollut vahtia missään. Että tuota... Eihän paljon olisi ollut saksalaiskeltoa. Teltan pystytys nyt eessä. Alkaa ole kello sen verran myöhään jo, että niin... Pakko panna teltta pystyyn. Tuuli käy niin, että on siis viluja on vähän tänäänkin. Ja tänään on pitkä päivä ollut, vaikka jo ajettu. Katsotaan itse 6 kilometriä, mikä on lyhimpiä päiviä, mutta 200-300. Jos ei lyhin. Mutta on niin paljon muuta touhua ollut, että niin... Piti niitä pesäkkeitä sillä tutkia ja ihmetellä ja pyöritellä ja kyllä ei tullut pikkasen paljon ja sitten muutama semmonen evästauko, mikä on harvinaista kyllä, niin tuli viettyä. No niin, katsotaan tää sijainti vielä tosta, nähdään tosta opaskyltistä tai kilometritolpasta hyvin, kun siinä lukee, että Vartö ja kuka siitä saa selvää. Vartö 42, niin on. Kiikareillahan se näkyy hyvin, mutta kun ettehän tuo kiikareista näe sitten taas senkään vertaa. No niin. Nyt se on sitten aika taas jatkaa matkaa ja tästä on syöty hyvin ja nukuttu ja silloin pitää jatkaa, kun on ilmakin tämmönen. Ei auta muu. Ja tuuli on lähes nolla. Semmonen sopiva, että se vähän vilivoittaa. Ettei ole niin kauhean kuuma ajaa sitten. Ja tässä täytyy kohta tankata tuossa Varangerpottenissa. 296 on mittarissa. Tässä on semmonen 80 Varangerpottenia ja Kirkeneissä on 180. Kyllä menis justiin Kirkeneissiinkin asti, että kunhan nyt kahtoo. Jaha. Pieni ryyppy ensi. Joo, että katsotaan nyt taas missä seuraavan kerran sitten vilmataan, että ehkä se on tuo Kirkenees vasta. Lämpötila on vielä, se on tota niin... Tommosta 12-13 tässä. Mittarin mukaan. Joo! No! Terve nyt taas! Tässä on nyt suoritettu tämmönen pieni ajorupeama tuolta Kirkenesistä, eli Kirkkoniemestä tänne Svetjärven tielle, ja Svetjärvelle on tästä, tai Svetjärven ohikin on liitty jo semmonen 30 kilometriä ehkä noin. Itikote täällä on aika mukavasti. Tuolta. Katsotaan vähän minkä näköistä maisemaa tässä niin kuin on. Tämä oli nyt se viimeinen EK.
siihen muuta kuin peltoman pystytykseen vaan sitten. No niin. Tässä nyt näkyy hyvin tämä ystävien lukumäärä. Mitenkä niitä on. Elikkä tämä on yksi syy siihen, minkä tähän minäkään en kesällä Lapissa viihdy. Se on kevät ja syksy, kun on reissuaikoja. Että tästä nyt joku voi laskea nämä nopeasti. Että montako näitä on tässä näitä itikan alankuja. Joo, nyt on jotain syötävää. Teltan sisällä siis. Ja sitten mentävä nukkumaan. Ja aamulla ei ole väliä. Tai nythän se aamu on jo. Päivällä ei ole väliä sitten. Minkä aikaa sitä herää. Se on ihan yksi lysti. No joo, tossa on porotokkakin jossain lähellä, kun kello äsken kirkahteli siihen malliin. Joo, ei muuta kuin nyt täytyy mennä nukkumaan ja katsoa sitten aamulla tilanne, tai päivällä sitten tilanne uudestaan, että jatkaako matkaa. No joo, kun ei noita porosarvia ollut rahaa ostaa, niin täytyy laittaa tohon sitten tommoset halvemmat mallit. Et ne on siinä nyt sitten niinku, että niinku näkyy on muotia tommoset poronsarvet. Mutta hyvin tässä tuulee tässä vaan, missä mä nyt oon. Tuossa varoitetaan näistä ammuksista, kielletään koskemasta. Siinä on heti ensimmäisenä sitten lähibunkkeri. Siellä on kauempana sitten tuolla vielä yksi alus. Vastaranta sitten näkyy, hämöttää jonkin verran vielä tuolla. Miten mukava on sitten ensimmäistä kertaa nyt, kun näitä laukkuja kokeilen, niin lämmittää mehua. Matka-aikana se siinä lämpiää mukavasti ja vihjeeksi ja neuvoksi muillekin, niin siis kunnon enduromies, sehän panee tonne pakokäyrän alakumutkaa, tinaa, folioni, lenkkimakkaraa, jos kuka syö lenkkimakkaraa, minä en syö, niin mulla sitä ei oo. Tai lihapullia, lihapullat tietysti kävis. Pysähtyy, ottaa sieltä lenkkimakkaran suuhun tai lihapullat suuhun. Mutta sitten tämmönen kesäaikana tämmönen, jos ei viitti syyä, niin täällähän kannattaa pitää mehua tosiaan, niin mulla on tässä tää mehupurkki ollut tässä pakoputken päällä. Tälleen näin lappeellaan. Ja onpas mukava lämmintä. Tää mehu nimittäin. Elikkä ei muuta kuin mehua lämmitykseen vaan siihen. Ja lihapullat tuonne alkukäyrään.